Hei hei. Mitä sun mielestä onni on? Oikein mukava olla. Se on hyvä mieli ja terve olo. No eikö se ole sitä, että on terve ja muuten on asiat hyvin. Eikö se riitä? Se on herätä aamulla ja huomata, että on vielä vähän aikaa. Psykologi Jyrki Tuulari, mitä onni on? Joo, siinäpä on oikein 1 000 euron tai 1 000 000 000 euron kysymys, mitä onni on. Sitähän on yritetty määritellä monellakin tavalla, että löytyy niin kuin laidasta laitaan kaikenlaisia määritelmiä. Mutta mä voisin jotenkin lähteä niin kuin ihan siitä näkökulmasta vanhasta sananlaskusta, että onni on kylmä lasi vettä silloin, kun oikein janottaa. Tämä oli hyvin. Miten se kylmä vesi vaikuttaa ihmiseen? No se kyllä virkistää silloin, jos oikein on jano. Et voi ajatella sillä tavalla, että onni ehkä on noin laajemminkin sitä, että elämässä pystyy jotenkin saamaan tai saavuttamaan sen, mitä tarvitsee. Ja se vaikuttaa eri lailla erilaisiin ihmisiin. Niin, ja eri asiat vaikuttaa eri tavalla. Että onni voi olla hyvinkin niin kuin yksilöllistä, että tuskin löytyy sellaista määritelmää mistään maailmankirjallisuudesta, jossa olisi jotenkin kaikkien onni niin kuin lyöty yhteen pakettiin. Että kun se kumminkin jotenkin liittyy aina siihen, että mitä tarvitsee ja haluaa. Kun sä oot psykologi, niin sä varmasti näet ihmisestä päälle päin, onko se onnellinen vai onko se tuskaalle ja pahalla päällä. No ei se psykologin ammatti siinä oikeastaan paljon auta, koska me ihmiset pystytään näyttelemään, me pystytään esittämään toista, mitä me ollaan tai mitä me aidosti tunnetaan. Että ei sitä sillä tavalla päälle päin pysty näkemään. Mä teen töitäni pohjalaiset masennustalkoot semmoisessa hankkeessa ja olen paljon masennusasioiden kanssa tehnyt työtä. Ja täytyy sanoa, että ei se masennuskaan aina näy päälle. Tuskin juuri ollenkaan. Ja näin ollen päälle päin on vaikea sanoa sitä, että onko ihminen onnellinen tai onneton tai onko hän iloinen tai masentunut. Että ajatellaan näin, että joku tulee töihin ja rallattaa heti aamusta ja viheltelee ja kaikki moikkaa. Välttämättäkö siinä ei ole onnea mukana? No varmaan hyvin usein on, mutta ihminen voi myöskin niin kuin näytellä onnellista. Entäs tällainen fyysinen ja henkinen olo? Mitä onni vaikuttaa niihin? No siinä on kyllä aika mielenkiintoinen mun ymmärtääkseni se suhde, että jos ajatellaan vaikka ihan niin kuin fyysistä vointia ja onnea, niin ne tavallaan liittyy aika läheisesti toisiinsa sillä tavalla, että ihminen pystyy niin kuin luomaan hyvää oloa ja onnellisuutta esimerkiksi liikkumalla. Et jonkun lenkin jälkeen sitten, kun se väsymys on mennyt ja on käynyt suihkussa, niin tulee niin kuin hyvä olo. Se on ihan niin kuin fyysinen, voisi sanoa niin kuin kemiallinen reaktio. Ja ihan samat, että jos liikkuu, niin myöskin tavallaan psyykkisesti voi hyvin. Että ne niin kuin kytkeytyy aika läheisesti toisiinsa. Jos pitää itsestään ja omasta psyykestään hyvää huolta, niin myöskin kokee onnea. Ja sitten kun kokee onnea, niin taas voi hyvin fyysisesti ja psyykkisesti. Että se on tämmöinen ikään kuin spiraali tai kehä, joka koko ajan pyörii. Monta kertaa ajatellaan, että kun sitä onnea pitäisi saada valtavan paljon, että olisi sitten tosiaan onnellinen, niin kuinka tällaiset joka päivä pikkuasiat, osataanko niitä arvostaa ja niistä saada se onnellisuus? No varmaan meillä joka ikisellä ihmisellä olisi tuossa paljon tekemistä, että onnihan koostuu kumminkin arkisista pienistä asioista ja voisi sanoa, että myöskin sitten pienistä tai ainakin kohtuullisista tavoitteista, että kyllähän nykyaikana aika suuria tavoitellaan ja toivotaan niin kuin isoja asioita ja sitten sitä myötä myöskin niin kuin pettymykset on tavallaan suurempia. Et elämä jollakin tavalla kumminkin vaatii ja onnellisuuskin vaatii semmoista kärsivällistä rakentamista, että rakennetaan jotain asiaa ja siinä on tarpeeksi aikaa rakentaa se, että tavallaan niin kuin saavuttaa ja saa sen, mitä tarvitsee. Et varmasti näin on, että niin aika usein me tavoitellaan liian suurta onnea, eikä oikeastaan nähdä sitä, että se onnihan asuu niin kuin meissä, meidän ihmissuhteissa ja läheisissä ihmissuhteissa ja työssäkin. Niin tuli mieleen justiin tämä työ, että kuinka paljon se vaikuttaa sitten onneen, että jos on miellyttävä työ, missä tykkää joka aamu on hieno lähteä töihin, niin onko se sitä onnea sitten?
Mun ymmärtääkseni se on aika iso osa onnea, että voi niin kuin sanoa, että jos puhutaan laajemmin niin kuin mielenterveydestä ja terveydestä, niin siinähän on niin kuin jo vanhan sanonnan mukaan kaksi ulottuvuutta, että toisaalta on niin kuin kykyä tehdä jotain mielekästä, se voi olla työtä tai se voi olla jotain muutakin, tavallaan kumminkin mielekästä tekemistä, ja toinen ulottuvuus on se, että kykenee rakastamaan. Kuinka jos liiallista onnea on, niin onko se pahasta? Voiko sitä olla liikaa? No, elämä tuppaa olemaan tämmöistä aaltoliikettä, että on niin kuin onnellisempia aaltoja ja sitten on taas vähemmän onnellisia aaltoja. Ja joillakin ihmisillä tietenkin sitten on niin, että ne aallot on niin valtavan suuria, että tavallaan on aika myrskyisää se elämä, että on niin kuin välillä niin onnellinen, että menee aivan jalat irti maasta ja taas sitten rysähtää jotenkin sängyn pohjalle suurin piirtein. Että tietenkin jos ne aaltoliikkeet on niin isoja, niin silloin tietenkin kannattaa sitten jo hakea keskustelulla jonkinlaista niin kuin näkökulmaa ja apua ehkä siihen tilanteeseen. Mutta että voiko onne olla liikaa, niin en mä oikein osaa sanoa, koska jos on onnellinen olo, niin sehän tuntuu hirveän hyvältä. Psykologi Jyrki Tuulari, nykyään saa pillereitä joka vaivaa rahalla. Kuinkas löytyykö onnellisuuspillereitä? Niin, sitä termiähän käytettiin joku vuosi sitten, onnellisuuspillerit, jolloin viitattiin näihin uuden sukupolven mielialalääkkeisiin. Ja kyllähän totta tietenkin on, että niin Suomessa kuin maailmallakin se mielialalääkkeiden tavallaan niin kuin reseptien kirjoittaminen ja niiden lääkkeiden käyttäminen on ollut aika huimassa kasvussa. Ja jos ajatellaan, että jos nyt otetaan niin kuin vastapuolit ikään kuin masentunut ja onnellinen, niin sillä tavalla nämä mielialalääkkeet kyllä vaikuttaa, että ne nostaa mielialaa, mutta ei niiden avulla kyllä yksistään onnellisuutta saavuta. Ei saavuta sellainenkaan, joka ei niitä välttämättä tarttisi, mutta niitä ottaa. Että ei se sillä tavalla kyllä aitoa onnea tuo mikään kemia. Että kyllä onnellisuus kumminkin, jos ajatellaan, että sen tavoittamiseksi tarvitaan jossakin elämänvaiheessa niin kuin hyvin monet tarvitteet, siis suomalaisistakin joka viides elämänsä aikana, niin tarvitsee lääkityksen apua, niin sen kautta voidaan käynnistää sellaisia elämänmuutoksia, ja sitten kun siinä on keskustelua apuna, että ihminen pääsee tavallaan siihen tavoittelemaansa tilaan, saa sitä mitä tarvitsee ja pystyy ehkä pitämään paremmin puoliaankin ja näin. Kuinka sitten yleensä harrastukset? Ryytimaa, halohakkuu, tällainen liikuntaharrastus ja nämä, niin miten ne vaikuttaa? Joo, kyllä ne vaikuttaa, niin kuin sinä alussa sanoit, että ne vaikuttaa sekä kehoon, että ne vaikuttaa myöskin mieleen ja siihen, että jos löytyy mielekästä tekemistä, oli se nyt sitten mitä tahansa, niin sillä on ilman muuta ihan niin kuin suorat vaikutukset siihen, että millä tavalla ihminen kokee sitä onnellisuutta. Plus sitten vielä, että jos on niin kuin ihmissuhteita, hyviä ihmissuhteita, niin silloin ihmisellä on niin kuin mahdollisuuksia kokea sitä onnellisuutta sitä kautta, ihan lähipiirissäkin. Puhutaan siitä, että ilo ja suru, että ne on hyvin lähekkäin, niin kuin veteen piirretty viiva ja onnen kyyneleet. Mistä joo. Sellaiset onnen kyyneleet sitten niin, puristuu? Joo, siitä on tehty laulukin, että täytyyhän niitä olla. Itse asiassa mä voisin lainata tässä niin kuin Joni Mitchell-nimisen laulajattaren yhtä riimiä, kun hän laulaa jossain laulussaan niin, että itku ja nauru on samanlaista vapautusta. Eli että sekä niin kuin huumoriin että yhtäältä sitten itkuun liittyy sen vapautumisen kokemista. Ja ne on jotenkin hyvin lähellä toisiaan. Että jos me ajatellaan niin kuin piirtää ikään kuin sellainen ympyrä ja katsotaan sinne alapäähän, niin siellä on itku ja nauru on ikään kuin, niin kuin ihan pykälän päässä toisesta. Näin se varmasti on. Entäs koti, uskonto, isänmaa, tällaiset asiat, niin kuinka paljon ne vaikuttaa? Siinä on nämä kolme klassista arvoa, jotka on hirveästi tietysti muuttunut vuosien varrella, mutta jos puhutaan nyt kodista tai perheestä, niin se on mun ymmärtääkseni aivan olennainen seikka niin kuin sen onnen rakentumiseen ja onnellisuuden kokemiseen myöskin. Jos siellä on niin kuin sillä tavalla suht tasapainoiset suhteet, että ei ole siis alituista riitaa tai niin, koska se heijastaa koko perheen. Se heijastaa kaikkiin, kyllä se heijastaa ilman muuta kaikkiin. Tietenkään ei sellaista perhettä nyt voi olla, että kaikki on aina niin kuin naantalinaurinko. Eihän se ei ole niin kuin normaalia elämää. Täytyyhän ristiriitoja olla. Ja sitten siinä on oikeastaan niin kuin yksi sellainen onnen rakentumisen mun mielestä niin kuin tärkeä kynnys tai pykälä, että kun on ristiriitoja, niin on myöskin kykyä niin kuin ratkaista ne ja sopia ne riidat.
koska se sopiminen on hirveän suurta onnea niin, tuottavaa. Niin, se on kaikista parasta. Mutta jos se riita jää päälle, niin sitä onnea ei pysty tavallaan siinä suhteessa sitten pitkiin aikoihin kokemaan. Ja siinä on sitten kaikki läheiset ja sukulaiset sitten mukana myöskin tässä asiassa. Kyllä, kyllä. Lähipiiri ja ystävät ja kaverit ja näin. Että jos on hyviä ihmissuhteita, joissa on tapahtumista, siis on sekä niin kuin, on riitaa ja on sopimista ja on niin kuin hauskoja hetkiä ja onnellisia hetkiä ja pystytään myöskin ilmaiseen niin kuin itkettäviä tunteita, niin silloin siinä on paljon niin kuin onnen eväitä jo olemassa. Mitenkä se on psykologi Jyrki Tuularin oman onnen laita? Mä oon jo aika nuoresta miehestä silloin, kun mä oon valmistunut psykologiksi, niin ajatellut elämää sillä tavalla, että se koostuu niin kuin kolmesta osiosta. Siinä on työ, perhe ja vapaa-aika ja sitten on nukkuminen tai uni. Ja siinä on se yksittäinen arkinen päivä. Ja oikeastaan siinä sisällä on niin kuin mun onnen eväät sillä tavalla, että kaikkein tärkeimpiä mulle on perhe. Ja sitten perheen jälkeen tulee niin kuin muuten hyvät ihmissuhteet sekä työssä että vapaa-ajalla. Et ne on niin kuin kaikkein tärkeimmät ja ihmissuhteessa tapahtuvat toiminnot, kuten esimerkiksi soittaminen. Ja sitten toisessa ääripäässä mun onnen evääni on se, että mä voin olla yksin ja ajatella omia asioitani, lueskella ja pohtia ja miettiä. Mutta sitä ei saa olla liikaa, täytyy kumminkin olla niin kuin suhteessa muihin. Kun sä puhut, että sä oot yksin, niin tarkoittaako sitä, että sä oot aivan hiljaisuudessa yksin? Joo, kyllä. Siinä ei sitten musiikki soi tausta. Ei välttämättä. Voi siinä musiikkikin soida, mutta se kaikkein tehokkain, se ei tarvitse olla kauhean pitkäkään aika, kun on yksin hiljaisuudessa. Kun saa jotenkin tämän, ikään kuin tämän arjen rummun tahdin jotenkin paimenemaan. Kuinka tärkeää? Mä tiedän, että sä kirjoitat ja sä musisoit. Kuinka tärkeitä nämä on? No ne on aivan olennainen osa niin kuin mun persoonallisuuttani, että tuskin mä niin kuin pystyisin siinä määrin onnea kokeen, jos niitä ei olisi. Pystytkö sä sitten purkamaan esimerkiksi kirjoituksen kautta tuskaa, jolloin sulla tulee taas hyvä olla? Kyllä pystyn, mutta se on tavallaan niin kuin semmoista henkilökohtaista, ehkä niin kuin vähän päiväkirjanomaista vuodatusta sitten. Useinhan se, että jos on niin kuin oikein kiukkunen tai kokee jotenkin kielteisiä tunteita, niin mun tapani, mä oon löytänyt sen, että mä pystyn niin kuin saamaan jonkinlaisen näkökulman niihin tunteisiin, ja usein ne liittyy ihmisten välisiin suhteisiin ne tunteet, niin pystyn niin kuin jotenkin hahmottamaan sitä paremmin siinä paperilla, kun mä saan ne kirjoitettua siihen, ja löydän ehkä jotain sellaista, että mikä minussa itse voisi olla ehkä sellaista, jota voisi korjata. No entäs se musiikki? Tulee mieleen se, että mulla oli pikkupoikana niin, että se oli oikein pahalla päällä, niin mä menin harmonin ääreen, ja olin niin kuin vimmattu sitä, ja sitten soitteli jotain sitä sun tätä. Joo. Onko se sellainen rentouttava ja se ei nyt aivan onnea tuota, mutta kumminkin poistaa sen tuskan. Joo, siis jos on oikein tuskainen olo, niin kyllä mulla musiikki toimii. Sitä ei tapahdu kovin usein, mutta silloin on syytä laittaa niinku tavallaan se nuppikaakko ja huudatettava niitä stereoita niinku siinä särön rajamalla. Ja se jotenkin vapauttaa sitä tuskaa. Mutta että kyllä niin kuin pääosin sekä soittaminen että musiikin kuunteleminen vähän pienemmällä volyymilla toimii niin kuin rentouttavana, elämyksiä tuovana. Joku sanoo, että pitää mennä pellon laitaan ja huutaa täysillä. Joo, eihän se varmaan pahitteeksi olisi kenellekään. Kerran ainakin kokeilla, että toimiiko se. No mitäs Jyrki, tällainen kaunis kesäinen päivä? Osataanko me nauttia tällaisista hetkistä? Taikka sitten myrskyisestä meren rannalla? No, niin, siis se on varmaan hyvin semmoinen, niin kuin mikä nyt kunkin kropalle sopii, että mä esimerkiksi, nyt kun on ollut näin pitkään hellettä, niin tää rupeaa jo käymään niin kuin työstä. Mm. Että mä suorastaan toivon, että tulisi vettä ihan niin kuin aisaa. Mutta taas toiset, kun mä tiedän paljon ihmisiä, jotka nauttii ihan hirveästi niin kuin tämmöistä helteistä ja kuumista säistä. Ja kyllä mäkin niin kuin yksittäisistä lämpimistä päivistä vielä, josta sitä kestää viikkokausia, niin se ei sovi mulle. Mä ehkä mieluummin kumminkin valittisin näistä kahdesta vaihtoehdosta sen myrskyvän merenrannan ja kallion ja hämärän ja pimeyden. Kiitos ja onnellista elämää. Kiitos samoin.